The pumpable resin system opens up a lot more doors, particularly in underground mining. Se on tuonut meille täysin uuden tavan tukea meidän kallio-olosuhteita ja niin me ollaan pystytty selkeästi tuomaan yksi uusi tuentamenetelmä meidän työkalupakkiin mukaan. Kemin kaivoksen kivilajit sekä malmi että isäntäkivi on hyvin pehmeitä, voidaan sanoa näin lujuudeltaan. Ja se ei luo haastavat louhintaolosuhteet. Syvemmälle mentäessä jännitysjalan kasvaessa meillä olosuhteet muuttuu entistä haastavammaksi ja luo paineita louhinnan onnistumiselle. Teemme hyvin mittavaa tuentaa ruiskubetonoimalla, verkottamalla, pultittamalla ja vaijeroimalla. Ja meillä on erilaisia pulttityyppejäkin ollut kokeilussa ja pyritty näillä löytämään keinoja, millä me pystytään jännitystilojen vaikutuksia mitikoimaan ja kaivoksen tunneleiden elinikää kasvattamaan. Sementtijuotetut pultit ei joka paikassa ole käyttökelpoisia, vesi huuttelee sementin pois ja sitä varten pitää kehittää ja ollaan kehitettykin ja hommattu uutta kalustoa, että pystytään hartsi pulttaamalla paikkaamaan nämä rikkonaiset kalliokohdat ja vesikohdat. What we've done is utilizing our pumpable resin system that we have on our Boltex here behind me and using extension drilling self-drilling anchors. Instead of drilling in and then pulling out a drill string, we're using a self-drilling anchor, but we're extension drilling it to make it longer. That means that we drill the bolt into the ground, but it stays there. So there's no issues with any of these smaller broken pieces of rock falling in behind and blocking the hole. So we drill the bolt in, it stays in the hole, and then we inject our pumpable resin system up through the bolt to the end of the bolt, and it fills the hole from the top all the way down. We can pretty much guarantee every single time when we drill and install a bolt that we're going to have a very good bolt installation every single time. Oikein rikkonaisessa kivessä, jos kallio on lähtenyt turpoamaan ja paisumaan, niin kyllähän sillä saadaan pysäytettyä turpoaminen. Että kyllä tämä on nopeampi tämä hartsipulttaushomma, että ei tarvitse pelleillä sen rikkonaisen kiveen kanssa. Että on huomattavasti nopeampi. Tietenkin se tuo kustannustehokkuutta sitten verratenkin siihen, että kun ei pystytä vaijeria laittamaan, niin aikasäästöt on kyllä mittavat. From a sustainability point of view, this is a benefit because you're saving time, you're saving a lot of energy, and often you reduce the need for further rehabilitation. So really the pumpable resin system has been a bit of a door opener in order to allow us to go further towards automation. There are some customers already using our Boltex using teleremote. First and foremost is safety, because you're removing the operator from danger areas during bolt installation. So that's a very big improvement. So it's faster, it's safer, and a much higher quality of bolt installation. So when you do it once, you know it's done well. Boltekin osalta Outokumpu on myös ollut merkittävässä roolissa kehitystyössä ja Boltekki on kehittynyt alun perin pitkälti Outokumpun tarpeisiin. Meidän yhteistyö on ollut hyvää. Epiroc on kaivoksen päälaitetoimittaja, että valtaosa meidän kaivoskoneista on Epirocin toimittamia sekä tällainen laitekehittäminen, mitä ollaan historiassa tehty muun muassa vaijeroinnin osalta yhteistyössä Epirocin kanssa, niin on ollut hedelmällistä.